Mesta aina täynnä säpinä on. Anka tussu laukee. Anka oh. Maan hyökuaalto! Roopesetä! Häh? No. Näit! Niin. Ja. Roopesetä, mistä Hannu? Siis Rainaa. Eilenkin oli sellainen. Mutta eihän niitä ole lähelläkään Ankkalinna. Taunessani oli. Siksi pyysinkin Pelle pelottoman keksimään turvrut. Olet ihan oikeassa, kun olit huolella, Roope. Tiesi sen. Järjestyksen olisi pitänyt tulla jo kauan sitten. Jos järjestys on suuri, rahasäiliösi on... entinen. Ei naurata, Pelle. Piri, Roope. Jäi. Miten eristyy miehet? Ollaan jo 5 kilometrin syvyydessä! Hepes murtumaan, minä heppäänsä. Tauko ei ole vielä 2 tuntiin. Kuulti ääniä tuolla. Rankka, ja ääniä. Höpsistä. Ei siellä mitään ääniä ole. Tunnelinen nuhtissanne koski muutelee, Rankka. Saksa, kaivakaa itsensä loppuun. Projektia ei keskeytetä. Jos siellä on ääniä. Aina äänaleistujat suunnittamaan sen kaverin. Salskekaa minut jo salaallis.